Moi, mun nimi on Joonas Sojakka ja tämä on Helsinki Poetry Connectionin Lavaruno Akatemian ensimmäinen etäluentosarja, jonka aiheena on runouden kuunteleminen, lempiaiheeni. Käydään siis heti asiaan. Eli, tämä on tosiaan kurssin aihe on runouden kuunteleminen ja aloitetaan käymällä läpi tämän kurssin sisältö. Eli nämä videot, joita nytkin katselet, julkaistaan YouTubessa ja näissä käydään läpi keskeisiä käsitteitä ja esimerkkejä ja miten niihin esimerkkeihin voisi tarttua sitten opiskellessa tätä aihetta. Toisena osuutena tässä kurssissa on kirjallisen, kuunneltavan ja katseltavan aineiston läpikäyminen. Tämä on itsenäinen tehtävä, koska materiaalia on aika paljon ja näissä luennoissa ei ole mahdollista esitellä niitä esimerkkejä sujuvasti tässä ohella. Toi materiaali sisältää esimerkiksi vähän tieteellistä artikkelia, yhden dokumenttielokuvankin sisältää ja sitten moni tämmöisiä lavarunon esimerkkejä. Ja näiden videoiden lopussa on aina luennon aiheeseen liittyvä tehtävä, joka palautetaan minulle. Ja mä annan kurssin opiskelijoille, siis Lavaruna-akatemian opiskelijoille, kirjallisen palautteen näistä tehtävistä. Ja mitä aikaisemmin sen tehtävän palauttaa, niin sitä paremman palautteen saa, koska silloin mulla on enemmän aikaa paneutua siihen tehtävään. Ja miksi me opiskellaan runouden kuuntelemista tällä kurssilla ja Lavaruno-akatemiassa? Se voi tuntua hassulta kysymykseltä monestakin syystä, mutta mä oon listannut tähän muutamia asioita, mitkä tekee mulle tästä aiheesta tärkeän. Eli esitetty runous, lausuttu runous on oleellisesti muuta tai muutakin kuin merkit paperilla. Ja oleellisin ominaisuus siinä on se, että esitetty runous tapahtuu ajassa. Ja siitä seuraa monia asioita, mitä tällä kurssilla muun muassa käsitellään. Ja muita lausutun runon ominaisuuksia, tämän lisäksi, että se tapahtuu ajassa, on esimerkiksi performatiivisuuden aste, äänensävy, intonaatio, voimakkuus, tempo, artikulaatio ja aksentti. Ja jokainen näistä ominaisuuksista välittää merkitystä ja sitä ei voi välttää. Ja runon tekstin ja lausunnan välistä yhteyttä usein kuvaillaan semmoisella niin kuin vertauksella, että se on vähän sama kuin näytelmätekstin suhde itse näytelmään. Se on ihan hyvä esimerkki. Mä itse pidän enemmän tämmöisestä vertauksesta, että se on sama suhde kuin nuottien suhde soittamiseen. Tai nuottien suhde musiikkiin. Että tässä mun vertauksessa lavarunoilija itse toimii sekä instrumentalistina äänensä kanssa ja myös kapellimestarina, eli säätelee sitä tempoa ja äänen käyttöä. Sitten tämä, että esitys on merkityksen muodostumisen osalta tiiviimpää kuin teksti, on Charles Bernsteinin esittämä väite.
Ja mun tulkinnan mukaan hän tarkoittaa tässä sitä, että esityksessä vaan on enemmän dataa kuin tekstissä. On siis enemmän myös vastaanotettavaa. Ja siitä, että sitä vastaanotettavaa on enemmän, niin siitä johtuen se kuunteleminen on haastava tehtävä. Mutta kuuntelemista voi harjoitella ja siinä voi harjaantua. Tällä kurssilla on myös taidepoliittinen motiivi. Ja mä myönnän heti tähän alkuun, että mun omat näkemykset lavarunoudesta taiteenlajina saattaa poiketa monista julkisesti ilmaistuista asioista. Esimerkiksi Nuorenvoiman liitto on julkaissut havainnon, jonka mukaan lavarunoiden kritiikki on vähäistä. Joo, mä oon samaa mieltä tästä. Ja on pyydetty kirjoittamaan lavarunokritiikkiä. Ja taidekritiikissä keskeisessä osassa on tyypillisesti teoksen tavoitteiden hahmottelu ja arvio siitä, että miten hyvin teos tai taiteilija on onnistunut saavuttamaan nämä tavoitteet. Ja sitten kun puhutaan lavarunoudesta, niin usein kun puhutaan sen analyysistä, niin keskitytään johonkin muuhun kuin poetiikkaan tai estetiikkaan, eli siihen tekniikkaan, millä lavaruno esitetään. Ja tuolla linkeissä on yksi esimerkki tästä kiltomato.netissä julkaistu artikkeli, jonka otsikko on Runolevyt ja lavarunous. Analyyttisiä työkaluja kriitikolle. Ja tämän tekstin otsikko antaa ymmärtää, tai ainakin mulle antoi ymmärtää, että se sisältää lavarunouden keinojen erittelyä ja kuvailua. Mutta mä en kuitenkaan löytänyt siitä tekstistä näitä asioita, mutta sen sijaan löysin muita kuvauksia lavarunoudesta. Ja mä keräsin tähän tämmöisen listan, että miten lavarunoutta kuvaillaan tässä artikkelissa. Eli lavarunous on yhteisöllistä toimintaa, ei niinkään arvostettavaa ammattitaidetta. Lavarunous sisältää puheenomaista ja yksinkertaista kieltä, flirttailee populaarin kanssa, on yksinkertaista. Mainitaan myös, että lavarunoudella on sanojen ulkopuolisia ominaisuuksia. Eli just noita niin kuin performatiivisuutta tai äänensävyä ja aksenttia, mutta ne lähinnä haastaa kulttuurisia odotuksia ja implikaatioita. Tässä on siteerattu tämmöistä Julia Novakia tai hänen teoriaansa, jonka lähtökohta on siis se, että nämä ominaisuudet kertoo kulttuurisista odotuksista ja implikaatioista, mutta tähän me palataan myöhemmin. Eli ei siis pohdita niiden ominaisuuksien mahdollistamia esteettisiä ja poettisia ratkaisuja ja niiden luomia merkityksiä, vaan ne on jotain kulttuurisidonnaista tai kenties identiteettisidonnaista. Sitten lavaruna esitystä kuvaillaan sillä tavoin, että se mukailee rap-estetiikkaa tai on virtaavaa, mutta siihen ei palata, että mitä virtaava tarkoittaa. Lavarunoudessa on myös kehon kieltä, kontekstia ja suhdetta yleisöön. Lavarunoudessa käytetään visuaalisuutta ja pukeutumista. Ja sitten kun arvioidaan tai analysoidaan lavarunoutta, niin voidaan tarkastella runon sisäisen tilan ja esitystilan suhdetta. Voidaan tarkastella tapahtuman tuotantoa. Ja sitten
Lavarunous itsessään painottaa avoimuutta, osallistuvuutta ja matalaa kynnystä. Sen lisäksi mainitaan, että lavarunokritiikin pitäisi suhtautua koko tapahtumaan eikä yksittäisiin tekijöihin, koska tapahtumissa kuullaan ensikertalaisia, joihin pitää suhtautua eri tavoin. Ja mä oletan, että tässä viitataan johonkin open mic-tapahtumaan. Ja täytyy sanoa, että mä allekirjoitan kyllä lähes kaikki näistä asioista. Että näin voi joskus olla kyllä. Et mun mielestä lavarunoutta tuottavien tahojen on hyvä toimia avoimesti ja osallistavasti. Ja on hyvä tarjota matalan kynnyksen esiintymismahdollisuuksia. Sen sijaan, koska tämän tekstin otsikko tosiaan oli se, että analyyttisiä työkaluja lavarunokriitikolle, niin mä näen niin kuin ongelmalliseksi sen näkökulman, että lavarunoutta ei nähdä arvostettavana ammattitaiteena. Koska jos se on lähtökohtaisesti yksinkertaista ja populaaria, eikä yksittäisten tekijöiden teoksiin tarvitse paneutua, niin miten lavarunoteosta voi sitten arvostaa taideteoksena? Ja mä näen, että tällaiset näkemykset ohittaa kaikki lavarunoteokset, jotka ei ole yksinkertaisia ja populaareja. Ja toisekseen ne mitätöi yksittäisen lavarunotaiteilijan omat esteettiset tavoitteet. Ja sen lisäksi ne ei auta yhtään lavarunouden tekniikan ymmärtämisessä, saati sitten sen soveltamisesta. Ja tämä on yksi semmoinen tärkeä syy, minkä takia me myös opiskellaan nyt runouden kuuntelemista. Eli sitä, mikä lausutaan ja sitä, mikä tulee korviin. Ja sanomattakin tietysti on selvää, että nämä on lavarunoilijoille tärkeitä asioita hahmottaa, nämä kuultavat asiat. Kurssin tavoitteita. Ensinnäkin runouden kuuntelemisen nauttiminen. Mä henkilökohtaisesti nautin todella paljon runouden kuuntelemisesta. Ja mä näen, että siitä nauttiminen on niin kuin ensimmäinen askel sen kuuntelemisen ja kuulemisen ymmärtämisen syventämisessä. Ja tälle kurssille mä oon pyrkinyt poimimaan toisistaan poikkeavia esityksiä, ja joista kaikista mä itse nautin, mutta hyvinkin erilaisista syistä, koska ne on hyvin erilaisia keskenään. Ja tästä sitten ponnistaa, tästä ajatuksesta ponnistaa se, että voidaan hahmottaa erilaisia kuuntelijoita tai kuuntelustrategioita. Että jokaiselle kuulijalle on olemassa joku miellyttävä runo. Ja se voi tarkoittaa hyvinkin eri asioita eri ihmisille. Että me kaikki voidaan nauttia hyvin eri asioista. Ja ne kaikki tavat on mun mielestä arvokkaita. Ja näitä kuultavia elementtejä runoudessa on paljon. Ja pääosa tästä kurssista käytetään niiden hahmottelemiseen. Ja tällä kurssilla olevat tehtävät keskittyy näiden opittavien asioiden soveltamiseen. Ja sitten viimeinen luento käytetään kokonaan siihen, että pohditaan, mitä kaikki ihmeellisiä mahdollisuuksia meillä onkaan käyttää ääntä. Kurssin suoritustapa on simppeli. Pitää perehtyä kurssin aineistoon ja palauttaa tehtävät.
Vaihtoehtoja 5. Ja on 2 vaihtoehtoa. Mä toivon, että kaikki, jotka suorittaa tämän kurssin, niin nauhoittaa runoja, koska se edes auttaa sitä soveltamista. Mutta saa myös kirjoittaa esseitä, koska arvostan myös tämmöisiä hyvin artikuloitua kirjallisia näkemyksiä aiheesta. Näiden tehtävien varsinaiseen tekemiseen ei kulu hirveästi aikaa. Jos pitää esimerkiksi nauhoittaa 1 minuutin runoa, niin siihen ei välttämättä mene ihan hirveästi aikaa. Mutta niiden tehtävien tekeminen edellyttää sitä, että on ymmärtänyt sen, mistä puhutaan luennolla, ja perehtynyt niihin esimerkkeihin. Aineistosta sen verran, että Lavaruna-akatemian opiskelijoille on oma Dropbox, josta löytyy materiaali, josta osa on tekijänoikeuksien alaista, joten sitä ei voi levittää eteenpäin, ja sitä myöten se ei ole myöskään saatavilla avoimen Lavaruna-akatemian opiskelijoille. Aineisto tosiaan sisältää artikkeleita, videoita ja äänitteitä, ja sen lisäksi siellä on tiedosto, jossa on kaikki linkit. Ja linkit on julkista aineistoa, joten niistä voi kertoa myös kavereille. Ja kun tästä herää kysymyksiä tästä kurssista, niin niitä saa ja pitää esittää. On 3 tapaa esittää niitä. Voi esittää tämän videon kommenteissa tai lähettää mulle WhatsAppia tai sähköpostia. Ja mä pyrin vastaamaan niihin mahdollisimman pian, mutta työaikaan. No niin. Ja sitten siirrytään varsinaiseen asiaan. Eli runouden kuuntelemisesta nauttimiseen. Mulla, niin kuin monilla muilla, on lempirunoilijoita ja tyylejä. Esityksen tyylejä, siis lavarunoilijoita. Mutta mä näen, että siitä huolimatta on rikkautta nauttia mahdollisimman monenlaisesta lavarunoudesta. Ja tällä ensimmäisellä varsinaisella luennolla kokeillaan kuunnella monenlaista runoutta. Tähän luennon materiaaliin tai noihin esimerkkeihin perehtyminen kestää noin 2-3 tuntia. Ja mä oon liittänyt näitä esimerkkien yhteyteen pohdittavia kysymyksiä, joiden vastauksia ei tarvitse palauttaa. Niiden tarkoitus on herätellä ajatuksia kyseisestä aineistosta. Ensimmäinen esimerkki on Poetry in Motion -elokuva vuodelta 1982. Ja tätä elokuvaa kannattaa katsoa pohtien samalla näitä kysymyksiä. Mistä esityksestä nautit eniten? Ja mitä runoilijoiden haastatteluista jäi mieleen lausuntaan liittyen? Tässä elokuvassa on ehkä nimekkäimpiä esiintyjiä, beat-runoilijoita. Ehkä osa näistä tyypeistä on semmoisia niin kuin dinosauruksia, että niitä ei tarvitse ottaa niin vakavasti. Esimerkiksi toi Bukowski, mikä aloittaa tämän elokuvan. Mutta siitä huolimatta etenkin nämä haastattelut tarjoaa erinomaista näkemystä siihen, että minkälaisia esitysstrategioita voi valita omille runoilleen. Ja tässä on erinomaisia esityksiä. Kannattaa nauttia, siis. Sitten
Aineistosta Dropboxista löytyy Eino Leinon Lapin kesärunon versioita. Tämä on varmaan tuttu teksti kaikille. Monestakin syystä. Ja tästä on monia versioita. Tämä on vanha runo kuitenkin. Ja näitä kuunnellessa haluaisin, että pohditte, että mikä on suosikki ja miksi. Me palataan kaikkiin näihin myöhemmin. Sitten meillä on aineistossa Stina Saaren salaisia runoja. Tämä on nauhoitus viime vuoden Ruusu Open Micista ja sen takia ei ole saatavilla avoimen Lavaruno-akatemian opiskelijoille. Ja tätä on syytä kuunnella tarkkaan ja miettiä, mikä runossa on mielestäsi parasta. Sitten mä oon ottanut tämmöisen erikoisemman esimerkin. Ehkä jatketaan tuossa, kun oli Leinon tekstejä myös. Niin otin toisen Leinon tekstin esityksen. Tämä on Leevi Lehdon tulkinta Tuulikannel runosta. Ja tämä on ehkä vanhemman polven lavarunoilijan esitys. Ja hänellä on hyvin omaleimainen tyyli. Ja sitä olisikin hyvä pohtia tässä kuunnellessa, että mitä esitysstrategioita, äänenkäytön strategioita runoilija käyttää. Ja sitten, että mitä se tekee tälle 100 vuotta vanhalle runolle. Viimeisenä kuuntelemisesta nauttimisen esimerkkinä mä oon valinnut tämmöisen hilpeyttä herättäneen sanataideteoksen, joka on aika tämmöinen kokeellinen, eli Sanna Wave. Ja se löytyy myös sieltä linkeistä. Tästäkin on tehty vaikka kuinka monta eri versiota, mutta linkeistä löytyy se kyseinen versio, mitä tarkoitan. Mä näen, että tämä on mahdollisesti niin kuin nauhoitetuista runoista yksi suosituimpia varmasti tänä vuonna. Ja mä oon valinnut tämmöisen polarisoivan ja raflaavan kysymyksen tämän kuunteluun, että miksi tämä on runoutta tai miksi tämä ei ole runoutta. Ja tätäkin pohditaan myöhemmin seuraavilla luennoilla. Ja sitten kun on nauttinut kaikesta tästä runoudesta, pohtinut sitä, ehkä saanut muodostettua omia näkemyksiä siitä, niin tehtävä on nauhoittaa, eli joko ääninauhoite tai videonauhoite, omasta runosta, jonka pituus on noin 1 minuutti. Ja sen runon aiheena pitää olla runouden kuuntelemisesta nauttiminen. Vaihtoehtotehtävä on kirjoita 1 sivun essee, jossa pohdit runouden kuuntelemisesta nauttimista. Ja tehtävä palautetaan sähköpostilla tai WhatsAppilla ja yhteystiedot löytyy Dropboxista. Ja tässä on sitten tämä ensimmäinen luento alkaa olla lopussa ja se, mitä mä toivon, että tästä päällimmäisenä on jäänyt mieleen, on se, että monenlaisesta
runoudesta. Monenlaisen runouden kuuntelemisesta voi nauttia. Kiitos.